Tiettikö se? Kato äiti, mulla on jalat. Kato äiti. Kato äiti, mä kävelen näillä jaloilla. Kato äiti, kun mä kävelen näillä jaloilla. Kato, mulla on tämmöset jalat, millä mä kävelen. Kato äiti. Äiti, kato, mikset sä kato? Kato äiti, kun mä kävelen. Kato. Kato äiti, simpukka. Kato äiti, simpukka. Mä löysin tämmösen simpukan. Kato äiti, mä laitan tämän simpukan suuhun. Kato äiti, simpukka. Kato äiti, simpukka suuhun. Kato äiti, simpukka suuhun. Kato äiti, mä tukenut tää simpukka. Kato äiti,